Olen vältellyt tätä hetkeä jo niin kauan. Ja joka päivä sanon itselleni, että teen sen huomenna. Mutta huominen ei koskaan tule, eikö niin? Luulin, että voisin unohtaa. Luulin, ettei se satuttaisi niin paljon, jos sen avaisi sitä. Mutta kuinka voin jatkaa eteenpäin, jos sen kohtaa totuutta? Rakas Marko, jos luet tämän, se tarkoittaa, että minua ei enää ole. Haluan, että tiedät, kuinka pahoillani olen kaikesta. Koskaan halunnut jättää sinua tämän kivun kanssa. Tai en enää jaksanut taistella. Rakas Marko, muistathan meistä ne hyvät ajat. Me naurettiin, pelleiltiin ja unelmoitiin. Mä haluan, että sä elät nyt meidän molempien puolesta. Lupaathan mulle, että sä löydät tavan sanoa hyvästi ja päästään menneisyydestä irti. Pidä huolta itsestäs, kulta. Elä pitkä ja kaunis elämä. Rakas Sofia, tulen aina muistamaan sinut, mutta en voi antaa sinun enää määritellä minua. Minun on jatkettava eteenpäin. Sofia, en tiedä voiko koskaan päästää sinusta kokonaan irti. Mutta tiedän, etten voi jäädä pitämään kiinni jostain, mitä ei enää ole. Olen pahoillani, etten voinut olla se, mitä tarvitsit. Mutta minun on nyt aika jatkaa eteenpäin ja huolehtia itsestäni.